sen koiran ongelma oli se, mikä tässä koko testin, että se ei oikein keskittynyt mihinkään. Että me jouduttiin laittamaan semmoista häiritsevä vilkkaaksi ja temperamentti. Se on just semmoinen, että se ei keskity niihin asioihin, mitä me tehdään. No, kun tuli uusi tilanne, niin se oli vielä jotenkin niin kuin vanhasta. Se oli ihan jossain muussa mielikuvitusmaailmassa. Ja sillä oli jotain mielessä kuitenkin kokee, tai ihan muuta kuin mitä me jouduttiin hänelle esittää. Et siitä temperamentista tuli -1A, -15 pistettä tuli siitä. No katsotaan sitten toi kovuus, miten muistaa nämä epämiellyttävät ja toisaalta miellyttävätkin kokemukset. Se oli tämä temperamentti, joka häiritsi siinäkin, että oli vaikea saada niin selvää siitä, mutta kyllä se nyt siitä, että se käveli ihan omin jaloin näiden vempeleiden ohi sitten siinä, eli plus tuolla temperamentilla varmaan ihan kävelee mihin suuntaan vaan, plus 1 hieman pehmeä. No luoksepäästelyys on ihan ok, plus 3 hyvän tason luoksepoistava avoin. Laukaus varma se oli. No hermot, kun me tuossa temperamentista raakattiin, toi miinuksen puolelle, niin hermot jää plussan puolelle, eli +1. Hieman rauhaton, että nämä usein on vähän kaksi käsikädessä kulkeva ominaisuutta, temperamentti ja hermorakenne, että on semmoista turhaa siinä käyttäytymisessä. Taisteluhalu. No vähän oli siitä leikkimistä siinä pallon kanssa, vähän jaloilla se pelasi, mutta sitten sitä taisteluhalua ei muualla hirveästi näkynyt, eli -1 pieni on tämä taisteluhalu. Puolustushalu, niin hän oli sitä mieltä, että äiti nyt hoitaa tämän homman. Hän ei ole myös tullut syliin. Puolustushalu on -1 haluton. Terävyys +1 pieni ilman jäljellä jäävä hyökkäyshalu. Tässä nyt on oleellista taas tämä, että pääsee koskemaan. Että tämmöinen pienellä terävillä varustettu koira on aina erittäin hyvä. Toimintakyky, no se on -2 riittämätön. Eli tässä nyt sitä rohkeutta ei hirveästi näkynyt. Kelkkalta hän ei ole mitään kantaa niin kuin ottaa, eikä sillä tavalla osoittanut sitä omaa rohkeuttaan ja semmoista kykyä niin kuin jotenkin järkevästi toimii tämmöisissä pelottavissa tilanteissa, vaan hän tuli äidin syliin, fiksu sinänsä. Mutta tässä olisi haluttu sitä koiraa, että sitten vähän itse yrittänyt tehdä jotain, ja sitä ei oikein nähty. Ja siitä tuli -30, mutta tästä tuli nyt 89 pluspistettä, miinuksia tuli 56, sitten jäi +33 pistettä. Tänään voi uusia sitten, tämä oli nuori koira, tässä on nyt semmoinen asia, että koira on hyvin nuori. Ja tämähän voi uusia puolen vuoden kuluttua aikaisintaan, että tälle voisi antaa muutaman vuodenkin aikaa tälle koiralle ja kokeilla uudestaan, niin voisi olla ihan toinen tulos. Että toimintakykykin, just tämmöinen omaehtoisuus vähän, niin voisi kehittyä varmaan sitten ympäristövaikutuksesta jo ihan tulee sitä, että voi itsekin päättää tämän asian ja pärjään ilman äitiä. Niin. Mutta ihan mukava koirahan se on. Että nyt aina on mukava koira, kun se ei purre ja pääsee koskemaan. Niin. Että se on aina mukava.